Ja täällä taas vaihteeksi Ocarinan parissa. Ja hyvää itsenäisyyspäivää kaikille. Tänään on se päivä, kun Suomi viettää itsenäisyyspäivää. Ja viimeksi me päästiin se... Mikä tää on? Fire-temppeli läpi, nyt mennään seuraavaksi. Fire-temppelejä. Eipä tässä oikeastaan ollut mitään ihmeellistä, mitä tässä välissä ois tehnyt. Et oo mennyt pennuksun muutama. Eipä tässä vissi ollut mitään ihmeellistä, niin mennään suoraan tänne. Tää on niinku varmasti sieltä historian yhtii vihatuimpia temppeleitä. Tässä saa vaihtaa näitä saappaita vähän väliä. Tää on muutenkin, tässä saa ravata ihan mimman perkeleesti. Ja voin sanoa jo heti suoraan, että tää ei kuulu minun lempariin. Että niin, me on nyt kans niistä yhtii niistä, jotka vihaa tätä temppeliä. Ihan vaan sen takia, koska meikäläinenkin onnistuu eksyä tässä niin helvetin monta kertaa. Että tää voi olla, että tää ei kyllä ihan yhteen videoon kyllä tai on mahtuu. Ja väärä suunta. Miksi ylipäätään vaihdannut saa hölömi? Tosiaan, niin oli taas hetki ennen kuin sain se Marilan videokin, niin ne videot tuli vähän jälkijunas, kun meikäläisen if I'm right, asshole. You're asshole, aren't you? It's me, your fiancé, Ruto, Princess of Zoras. I never forgot the vows we made to each other 7 years ago. You are a terrible man to have kept me waiting for these 7 long years, but now it's not time to talk about love. I'm sure you've already seen it in Zora's domain, totally frozen. A young man named Sheik saved me from the under the ice, but my father and the other Zoras have not yet. I want to save them all. Tänä kuvakulmat on. I want to save Zora's domain. You have to help me. This is a request from me, the woman who is going to be your wife. So you have to help me destroy the evil monster in this temple, okay? Inside the water temple, there are 3 places where you can change the water level. I'll lead the way. Follow me quickly. Onks nää kuvakulmat sen takia vitulla, kun mä nyt tein tälle? Yleensä me on ollut niinku... niiden saappaat jalat, mut... jostain kumman syystä, niin en tällä kertaa. Hei, tuolla oli jotain. Niin se katoo! Käyväs täällä kahdesta. Aha! Oh my god! Hetiks tää? Miks tää ei käänny? Joo. Huomaa kyllä, ettei oo kyllä vähän aikaa tullut pelattu tätä. Tällaista hetkistä, mutta täältä vissiin tää on heti saman tien karppa. Eli nyt ihan väärässä. Kyllä. Hetkone. Miks mulla on semmonen muistikuva, että täällä oli joku... jemma. Voisit meidän muistaa tää. Jep. Jossain oli joku semmonen jemma, mitä ei niinku ihan äkkiseltä tai... No!
Ja tätä saa tilluttaa sit jonkun verran tässä paikassa, sen me voin sanoa. Ja varsinkin sit jos tulee niinku tehty joku virhe, pitää palata jonnekin, niin saa tehdä niinku vähän useampaa otteeseen tuonne. Jaa. Sinne ei sit mennäkään. Vittu, tuo on kyllä näppärä tuo Teamsphere. Olisi tässä. Ainakin saatiin vähän nuoleja. Eikä. Se katakohan mie tuon nyt johonkin toiseen. Olkaa vähän vaikuttaa tänne. Kylläpä tää näitä nuolia on. Ai niin, se olis pitänyt sillä jouskarilla hoitaa normaalisti. Eipä kai sillä mitään väliä. Oo, kun nyt käsetä. Tästä löytyy. Ja taas vaihdellaan saappaat. Tämä on niin ärsyttävää. Pitää vaihdella ensin taas. Siinä 3DS-versiossa on niinku... Oot sit tosissas. Niin 3DS-versiossa tota niin... Niin se on fiksattu silleen, että... Etkä kiipee sinne! Hei! Älä kiipee sinne! 3DS-versiossa on fiksattu silleen, että tota, niin voi vaan tota, nappia painamaan vaihtaa, niin saapaa. Kuten niinku Wind Wakerista ja Twilight Princessista, se on silleen niinku aika hyvä, ettei tarvi näitä niiden saappaitenkaan pelleillä silleen, että pitää mennä joka kerta tänne pausunnille. Mut se ei kadota sitä faktaa, että on niin helvetin rasittava place. Sitä faktaa ei pysty kumota millään. Ja sitten kun on se Master Questi olemassa tässä, että niinku pulmallisemmat niinku luolat, että niin, niinku siinä oikeassa saa niinku aivonnistyrät niinku treeniä ihan kunnolla, niin hyvä siinä sit niinku. Sitten jos tähän pääsee, siis voi jumalauta, minä voin vaan kuvitella, että sen pitemmälle ei kyllä ihan heti mennä. En oo kyllä varma yhtä, että miksi me oikeeseen suuntaan. Oh my god, me niin vihaan tätä paikkaa. Täh? Eiks tos pääsekään? No ei. Tuohon lähtee.
Voi vittu. Yllättää sen. Just ikisesti. Tämä kun tää ohjankin voi tulla tällä kohtaa siis on tää niin täällä. No jää sit sinne. Tää on taas pinta. Te taju nyt 10 minuuttia. Vastaan mie aloitin. Laita vaan suosillinen saappaat jalka. Rautasaappaat. Pitääkö nyt ruveta leikkaamaan pois, kun me ei joka kerran vahingut saappaisista? Se... Tuo on niinku oikeesti vie niin helvetin niin se on osa ajasta tuo. Niin no siinähän on just niinku yksi, että niin minkä takia tää on jo vittu melkein 12 minuuttia pitkä. Tää? No voi perkele. Ja sit tääkin vielä. Hyhy, tulitikö tulle? Sinun pitää laittaa kuitenkin ne rautasaappaat jalkaan ja sitten käyttää tätä saatana koukkua. Mä varmaan vaan narnon vittu ihan kippurassa ja vedet silmille. Hyhy, ne kun tekee tulle, niin joutuu vähän kärvistelee menemään. Joo, kiitti vitussa. Ja vettä. Te tiedätte mitä se tarkoittaa. On aika vaihtaa saappaat. Ei vittu. Taas näet. Antaako nuo aina nuo? Tuntuu, että ne ei oo muuta antanut mulle kuin nuolia nuo. Vitu simpukas. Yletin. No, olipa vaikeet. Siis kaikki tää vaat on saatana hämähäkin takia. Oikeesti. No kyllä. Tää on niin turhattava tää paikka, että meinaa tuntuu, ettei niinku keksi mitään sanottavaa, kun vituttaa tää place niin helvetyksi. Hetkona, mites tää? M-
Me en ole törmännyt ensimmäisen... No. Törmännyt ensimmäisenkään ihmisen, joka... No voi vittu. Ensimmäisen ihmisen... En ole törmännyt yhtäkään ihmisen, joka tykkää tästä paikasta. Ja oliko se vielä silleen, että mun piti mennä takas tonne alas? Ihan vaan sen takia, että täällä oli avain odottamassa. Oh fuck! Vittu, sitä on tyyli vaan taas joku fucking hämähäkki tai sitten ne rupine, että täällä ei niinku oo ensinkään sitä avainta, niin... Ai, se ei auennut. Spike. Olipas nokkela nimi. No se pääsi siitä, no. Okei. Okay. Hyvä, minä ajattelin, että vittu. Päässään pois täältä. Seitsemäntoista! Miten tää oikeet menee näin nuo? Joo, mun pitää kotia pätkästä. Itse asiassa ei haittaa yhtä, kun pitäis muutenkin käydä vielä. Ei pitää, mut se niinku... Tää tavallaan pitää, mut se niinku ihan mielellään mitä tottakai teen, mut siis... Lähtee kävelylle. Missä kohti se nyt sit olikaan? Oliko se tää? Nyt mä en sano, mistä ei voi hypätä toki, mut tosiaan... Väärä. Ai. Sitä. Nytkö me sit eksyin? No niin, löysiä mitä. Onks tää se? Ei. Nyt me ei oo... Me ei oo nyt muistele omia, tai sit me sekoitan oikeesti johonkin. Toiseen, tommoseen samankaltaiseen paikkaan. Tuntuu jotenkin, että tää on nyt ollu vähän tämmönen niinku... Jotenkin vähän niinku... Noo! Mene nyt vittu sinne! Mene sinne ylös! Kiitos! On jotenkin vähän niinku... Oikeestaan päätön tää on. Ei niinku mennä. Tuntuu, että on vähän vahvasti. Hölmöä.
En mä sitä vaan vähän niinku aivonunta menoo. Mut joo, tää on nyt jo 20 minuuttia pitkä, niin pätkässä tähän, niin jatketaan kohta sitten eteenpäin. Kiitoksia ja morjes.